Ja mennäänkö näyttämään sille fucking ladies clubille? No ei vitussa. Ei helvetissä. Minä näyttää. Joo. Ehkä mä nyt kuitenkin sittenkin ton äskösen mukaan shown jälkeen teen näin. Noin! Miksi mä noin tekisin? Ei. Noin. Noin. No vittu, mennään nyt noilla. No niin, kato, sen tässä jollakin on vähän mänereitä, ja sua voisi sanoakin vaikka jo melkein vaikka leidiksi, mutta... joo. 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 No tota, mä olisin muutenkin varmaan pystynyt siis niin vitusti. Siis niin vitusti tota, sua niinku väistelee sille left and fucking right. Että niinku siis sä et tiedäkään kuinka vitu paljon. Siis vitun pod! Eihän sulla pittu helaakaa! Mitä hel... Mitä Kuvale nyt jo fucking! Vittu, sulla ei oo mitään! Sulla ei oo vittu mitään! Vittu, mä tapan sut taas, saatana, kun sussa ei ollut taaskaan niin. Sitten... Mitä? Se on vittu älyliminen. I don't fucking care! Vittu, se on vittu tulityyppi ja sen pitäis sanoa... Saatana noita vetää niinku left and right, mutta niin, mitkä minä on tähden? Noni, nyt olevat sitten. Pitää olla vittu vähintään joku saatanan 30 leveä, että saatana pystyy tekemään jotain. Niinpä niin. Vähintään sen levelin. Noni, vedä sliitti. Ei. Ei se. Ei fucking sentäs. Ei fucking sentäs. Woohoo! Ei vaihdeta mitään. Blablabla. Miten sun noi niin aivan I don't know I don't care ding. Joo, siis mä olin tuolla puskajussina, kato silleen hello how you doing, silleen niinku tiiäks, no mä en ainakaan tiedä, no et mitä sun saurus saa. Se on vähän burnia ja mä saan... Peisen. Noni. No meinasin sanoa, että onko sulle ne kaikki muodot, mutta nyt. Täällä ei tainu olla kellään, niitä ei oo. Ei oo sitä, se on vähän liian yliarvostettu semmoinen. Au. Those leaves, though. Those leaves, though. Those leaves, though. No, olitko silmänkääntäjä, vittu? Niin mäkin. Oh, my light, no! No, tota... No,
Mä sanoin, että melkein mitään Pokemonia ei ole vaikea kasvattaa, mutta on kuitenkin silleen aikaa paha kasvattaa, mutta oh no, juu, sukkapuikko. No. Kerkee varmaan ainakin yhden vetää vielä turpaa. Ennen kuin saa. Joo, siis sehän on siis harrastustoimintaa se, että siihen niin... Ai, sä... Bäh, mä... Mitä mä en saa puhua? No, ei se ole. Mutta siis mä luen eka, että niinku toi oli se vitun isompi muoto, mutta nee. Nyp. No way, Jose. Oh, so landed. Ja sitten vielä sinä ja Aini olisi ollut sinäkin. Joo, taas minityttö minihomessa. Mitä helvettiä, en mä tiedä kanssa. Olisit nyt vetänyt Sweetsentin sinä äkkiä vielä mulle, mä olisin tykännyt kasvua. Tusti. Juu. Nyt sitten lopetat saman tien, saatana. Vitun ärstyvä tuonne kuolla valuu kysyllä. Niin. Joo. Juu. Aa, siitä vielä sitten. No teistä on vasta kaksi ollut silleen... Kolme. Niin semmoista ladylikea, muut pari semmoista saatana fucking koulutyttöä siellä, niin oli seassa, mutta I don't judge much. So much judging. No. Kokeillaan se nyt tämmönen muuten jännä juttu. Hyvin jännä. Hyvin jännä juttu. Jaa, pois on. Oho. Zzz. Joo. Joo. Mitä mä nyt tuolla niinku haluaisin estää? Joo. Meneekö tää siihen taas, että niinku te vittuitte switchen. Tuu. En edes tiedä, vittu enää. Uhu. Joo. Vingatakki otetaan todellakin. Joo, sä saat lähteä menee. Sä oot kyllä hyvä liike, mutta... Ja hyvin ärsyttävä, mutta... You gotta go. You got to go. You got to go. Blue. Stunnin jälkeen. Oh yeah. Fucking stun. Ja whippi. And can't do shit. Mitä vielä? Whip. And back. For mercy. Ja Gloomy. Mitäs sitten vielä? Vaeltuu. Ei kun Sweetsent. Aivan kun sitten kun toisaalta tollaan tehdä, niin mä en pysty lyömään. Niin. Okei, no. Joo. Se niistä hyvin semmosista epic fighteista kuin... That was fucking fair. No, vittu, tää on sali, mitä vittuu sä voit odottaa näitä, että saatana ei käyttäis niinku... Mitä kun sun pitäis saatana wonder? Ja sitten saatana tääkin menee tällään... Mitä? Niin. Okei. Okay. Juuri näin.
Osaatko sä jotain muuta? Onko sä niinku levy jäänyt päälle? Perhaps. No. Ivory Tower. Mikä? Just se. Mut siipitettiin. Voi ei. Voi ei. Mut on siipitetty. Ja kestä. Tätä energiastiltoa. No se ei ollut veriefekti, mutta siis ei mut kuitenkin mukanaan, että ei silleen mitään. No niin. Pää. Noin. Oi. Saatiin vedettyä turpaa. Oh, so beaten. Oh. Mun tunteet, Mikke. Me ei sulla semmosia osaata. Joo, sä oot ihan paska. Mikä? Paska. Joo. Noin. Sä et pääse mistään täältä pois. Tiedätkö sä, me aivan sama vittu, me vedetään täällä istunnolla nyt turpaan tota saatana selluliitti sitin saatana bitch. Jos päätin sen, että siis vittu, ei, nyt ei aleta sitten, saatana. Nyt ei aleta sitten enää, että mä haluan vetää sitä turpaa. Jos saman tien, right here, right now. So much hate niitä kohtaa. Ja varmaan vielä sitten enemmän tämän koko saatanan jutun jälkeen. Todellakin. Ja totta kai kun kunnioitetaan sisätiloa, että minä en vittu voi juosta täällä. Mutta täällä on naisia keskus. Entä? Väliin sitten. Ai niin, oliks mulla se yksi siellä mukana? Ei. Joo. Ja et voi. No, katsotaan nyt sitten eka. Katsotaan eka, että mihin susta on. Prrrrn. Prrrrn. Katsotaan nyt ainakin mihin susta on ekana. Tydyn, tydyn. Ding. Mitään ei vaihdeta. Loppuun asti vedetään vaan. Okei. Loppuun asti vedetään vaan tällä. Ja sitten the greatest bitch of them all. Bloom. En poison, en super effective, en all shit. No. Mutta critical. En critical. Vittu, jos sä et tarjoa sinne, vittu, mä otan sen, saatana, bitch! Älä viitti. Tottelee koko. Gigatraini. Mulla on hirveet gigabit. Saada ihan hirveet.
unattractive. Mä en kyllä näe siinä, vittu mua pelottas enemmän se saatana Victory Bell, että niin, mä en niin kuin näe, että mitä kaunista siinä on niin kuin silleen, mutta siis kukin tyylillään, of course. Ei siinä mitään. Mä pala, whatever floats your boat. Vittu. Niin. Jep. Whatever floats your boat. Jees. Mutta mä lopetan tähän näin ja mä taidan tässä näin pikkasen offscreen niin grindailla ainakin yhtä Pokemonia ellen kahtakin. Mutta ainakin sitä yhtä nyt ainakin sillä offscreen, että sen en varmaan jaksa kauheasti katsella, että kun mä vedän tuolla nurmikolla tai sitten uudelleen haastan noita saatana kouluttajia over and over, että mutta ensi kerralla niin minä varmaan sitten, mä en itse asiassa tiedä kumpaan mä menisin, Saffroniin vai mihin. No, kuitenkin, mennään eteenpäin ensi kerralla, eli ensi kertaa.